Tervetuloa tekemään olkapään plyometristä harjoitusta. Olkapään plyometrinen harjoitus on silloin hyvä, kun olkapää on kipeä ja varsinkin jos se vaivaa supraspinatuksessa, eli siinä pienessä lihaksessa, joka on siellä lavan seudulla ja se jänne kulkeutuu sitten täältä olkalisäkkeen alta sinne olkapäähän, joka useasti tulehtuu ja kalkkeutuu se väli. Ja tällä harjoitteella me saadaan voimistettua sitä supraspinatuslihasta. Ja jos tämä harjoitus ei auta 2 viikon aikana, niin sen jälkeen on hyvä hakeutua sitten vaikka fysioterapeutin vastaanotolle. Kyseistä harjoitusta tulee tehdä 2 viikon ajan kerran päivässä ja 3 sarjaa. Tarvitset kuminauhan ainoastaan tähän harjoitukseen. Laitat sen kuminauhan jalan alle, kyynärpää 90 asteen kulmaan ja käsi näyttää suoraan eteenpäin. Olkapäähän ei saa tulla ulkokiertoa eikä myöskään sisäkiertoa, vaan olkapää on neutraaliasennossa, nyrkki näyttää suoraan eteenpäin. Kyynärpää pysyy koko ajan paikalla, kyynärpäästä ei tule mitään liikettä, vaan kaikki liike tulee olkapäästä. Nostat kättä etuviistoon ylös, noin 30 asteen kulma olkapäähän ja lasket alas. Nostat ylös ja alas. Ylös ja alas. Olkapäästä liike. Toistoja liikkeessä tehdään niin monta kuin jaksaa oikein tehdä. Nyt kun se lähtee, se käsi kiertää joko ulos tai sisään, yleensä sisäänpäin, niin silloin toistot on tehty. Pieni tauko ja otetaan uudestaan. Hyvä. Kun olet oppinut tämän liikeradan ja liikkeen, voit tehdä tämän liikkeen vielä toisella tavalla, joka on vähän haastavampi ja antaa sinne paremman harjoitteluvastuksen. Eli lähtöasento on sama. Viet käden sinne yläviistoon, olkapäässä 30 asteen kulma, kyynärpää 90 asteen kulmassa. Ja nyt tämä liike lähtee täältä ylhäältä alas. Käytät kyynärpään nopeasti siellä kyljessä ja palaat eteen. Liike lähtee ylhäältä ja loppuu ylös. Ja harjoittelu, teho lisääntyy huomattavasti. Hyvä. Tätä harjoitusta siis jatkat 2 viikon ajan, kerran päivässä, 3 sarjaa. Ja jos 2 viikon päästä oireet ei helpota, niin sitten on syytä hakeutua lääkärin tai fysioterapeutin vastaanotolle. Sen verran kannattaa vielä huomioida, että alussa kun rupeat tekemään tätä liikettä, niin se olkapää saattaa kipeytyä enemmän, mutta siitä huolimatta niin voit jatkaa sen 2 viikkoa.